Mihin me mennään? Vois kävellä vähän nopeammin. I've got reading. Let's move. Mitä tässä se vaan ampuu silleen tum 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 tum, pitää vetää nappi pohjas vaan. What the? What happened to the lights? Back down to super. Now head back down. Sentry 1 is down. Find the command laptop. Get it back online. This is it, man. This is it. Kohta tulee. Tulee jo. I ain't scared. Tullu. Anna tulla. Odottakaa se, että mä näppäilin tän, niin sit se tulee. Nyt mä voin mennä niinku yläkertaan takas. Locate the laptop and reactivate center. No niin, mä just tein. Jaa, kyllä se alakarras oli äijä. Pyrkkele. Mitä sä teet? Tässä on vihollisiakin vittu. Vittu idiootti, ai taas. Kukahan se tässä... Ei saatana. Niin, vittu vauhtia. We are dying here. Mikäs siinä oli? Tästä mun ei joku peskeli. Hei, mihin me pitää mennä? Dude. Vittu jää sinä sit sinne, mä menen vaikka tänne. Eikö tänne? Tää ottaa sentry. Panos. No menikö se nyt kuolemaan? Kuinka pitää mennä? Varmaan tänne jonnekin. Floor 1. Tässä taas käyntiin. Noniin. Se on käynnissä. Mitä sitten? Täällä se olee panoksia täällä sun. Nii perkele! Break. Get to the barricade. Get to the barricade. Se on siellä yläkerrassa. Sinne se. Hyvä kertomaan. Tää se ei kyllä kauan ajaksi sprintata tää kaveri koskaan. Täällä ollaan. Which rear echelon motherfucker ordered us to retreat into a dead end? Täällä ollaan! Hei! Oh shit. Sieltä tulee.
montako sieltä vittu tulee? Siinä joo, avaa se pitu elevaattori sitten. Avaa! Uhu. This is Tequila. All Marines, regroup and retreat. Everybody, get back to the dropship on B point. This place is going to hell. Vittu. On siinä sulle hissi, mene sinne hissi eteen vittu paitiks, joo. Seuraa. Vaihto löytyy Pretatoria ja sitten voi kuumuttaa vähän. Juostaa. Mutta kun tää äijä hyytyy välillä. Oh shit. Mitä nyt? Joo, missä on komplite? Selvä homma. Ei kun continue. Seuraavaa missionia. Oh, peli vaihtamatta vielä. Alien versus Predator update. Noin. Jaa, näistä alkaa tästä kun toi... Kusipää vielä mua poispäin. Jaa, rynkki on näköjään sitten viety pois multa. Pitäkää joku vittu alieni, että joku sen rynkki viedä pois. Täältä tullaan vittu. Sehän meni karkuun. Saatanammasta kyytiin on kyllä juoksia tuolla seinällä. Tää on sitä vähän kivempi kenttä. Täällä ei oo niin pimeä kasvisessa. Eihän noihin vittu osuu. Se mikä enkeli on, kun vittu sanoo tää pistooli. Terve! Lisää vihuja. I have to reestablish contact with the major. Get to the top of the outbuilding. You realize...
climb the dish, then I'll be able to log into the core network. That should help you reach Van Zant and any other survivors. That'll be okay. Pitäis kyllä tänne mennä, en usko kyllä. Joo. Varmaan ton. Find a way into that building. I've got no reading for the power around me. Tänne sisällä ollaan. I'm losing your signal. Watch your back in there. Joo, okay. Find a power node to get that elevator working. Okay. Okay. Tämä pitää tehdä. Saatana! Viis panosta. Ei tohon pitäis paperille löytää. Selvä peli. Tossa semmonen on. Tosta noin. Powernode tonne noin ja sit pääsen jatkamaan. Oh, vittu, mä en saa asetta otettua, kun tää paska kädessä. Lyö sen nyt sinne sisään ja nopeesti. No kyllä, kiitos. Mistä pääsee katolle? Etkä mä voi kertoa mulle, mistä se pääsee, vittu. Täältä. Huhhuhhuh. Mä vetelen pistoolilla, mutta saa haulikkoa, sit tarvii johonkin isoa lepää. Point the dish at the colony. I should be able to tap into something. Oho. Ringing systems online. Doors, locks, lights, cams. Power levels nominal. Someone shut. Täällä on ollut Pretatori. Vihreät verta, se on vissiin Pretator Blood. Eli ihan väärin se on. If you head back down through the outbuilding, there's a service bridge that leads into the refinery. Head back down. Mielelläni olisin kyllä hypännyt poikka katolta pois, olis ollut mun oma. Vitu paskalampu saatana. Säikä hei niin vitus, mutta olikin omat jalat, tavarit. Täällä ollaan taas. Pääsisikö ulos täältä talosta jo? Et kerenny, vitu paska. Oh shit. What the fuck? Mitä vittua? Ah, tipui tänne alas. Yes! No sign of Van Zant yet, but I'll keep scanning. Kannaa vaan. I'm out! Oi vittu, niitä paljon. Yksi kuoli. Kaksi jäljellä ainakin. Oi oi oi. Heidu. Vanha kun heidu. Ai, saatana.